Kyllä se on totta, että syömishäiriöklinikka Kokkolassa lopettaa toimintansa tuossa lokakuun puolivälissä. Syy siihen, että joudutaan sulkemaan ovemme on yksinkertaisesti se, että maksusitoumuksia ei ole tarpeeksi. Meillä ei ole tarpeeksi potilaita. Ja se, että minkä takia tällaiseen tilanteeseen ollaan ajauduttu, on yksinkertaisesti ja kaikessa monimutkaisuudessaan kuntien ja sairaanhoitopiirien tiukat säästökuurit. Eli ostopalvelut on pyritty karsimaan minimiin. Ja näin me ollaan saatu ymmärtää ja kokea, että siitä syystä potilaita ei lähetetä. En näe, että oltaisiin voitu estää sitä, että ollaan tänään tässä tilanteessa. Että puhutaan kuitenkin niin suuresta koneistosta, muun muassa valtakunnallisesta sote-uudistuksesta, joka vaikuttaa siihen, että missä me ollaan tänä päivänä. Että kaikkemme me ollaan tehty sen eteen, että meistä tiedettäisiin mahdollisimman paljon meidän hoidon sisällöstä, meidän osaamisesta, asiantuntijuudesta. Etenkin niin kuin, mitä mä sanoisin, viimeinen vuosi on ollut sellainen, että ollaan kyllä laitettu iso vaihde silmään sen näkyvyyden kanssa ja tehty ilmaisia koulutuksia, potilasarviointeja kaikille mahdollisille instansseille, jotka voisivat olla meille potentiaalisia asiakkaita. Mutta huolimatta siitä, että meistä tänä päivänä tiedetään enemmän kuin koskaan ja meidän osaamista arvostetaan enemmän kuin koskaan, niin se ei tässä vaiheessa riitä, tai se riitti tähän asti. No, parasta näissä vuosissa on selkeästi ollut potilaat ja potilaiden hoito. Että sen vuoksi tätä toimintaa on alun perin ruvettu tekemäänkin, eli halutaan hoitaa syömishäiriöpotilaita mahdollisimman hyvin ja laadukkaasti. Ja se on sellainen, josta niin kuin tänä päivänä on ylpeä ja voin sanoa, että me ollaan tehty kaikkemme niiden jokaisen potilaan eteen, jota on meillä hoidettu. Ja että se hoito oikeasti on toiminut, että me ollaan osattu rakentaa sellainen konsepti, jolla pystytään hoitamaan myös ne kaikkein vaikeimmin sairaat syömishäiriöpotilaat. Ja nyt kun ollaan saatu kortteja tai videoita tai kirjeitä entisiltä potilailta, että mitä kuuluu ja miten on mennyt elämässä eteenpäin, ja välillä tulee vauvauutisia tai parisuhdeuutisia tai semmoisia, niin sehän on se, mikä tuntuu ihan uskomattomalta, että nämä on ollut ihmisiä, jotka on ollut niin kipeitä siitä syömishäiriöstä, ja välillä niin uskomattoman vahva se toivottomuus, että me ollaan saatu rakennettua heidän kanssaan semmoinen luottamussuhde, että on uskaltanut lähteä tekemään niitä tekoja sen toipumisen eteen, niin totta kai se on ihan parasta, mitä tässä on ollut. Sen lisäksi sellaisen kohdan, jota ainakin henkilökohtaisesti arvostan tosi paljon itse, mikä on ollut ensiluokkaista, on ollut se, että meidän niin kuin työntekijät tai se työporukka, joka meillä tekee töitä, on niin uskomattoman sitoutunutta siihen, että joka päivä miettii, että miten mä tänään voin auttaa näitä potilaita viemään tuota hoitoa eteenpäin. Että ei ole katsottu sormien läpi mitään, että kaikkeen ollaan puututtu ja niin kuin ohjattu toipumista tukeviin toimintamalleihin. Ja sitten tietenkin vielä semmoisen asian nostaisin esille, että kun meillä on niin kevyt yksikkö ja pieni byrokratia tai ihan sen verran vain mitä on pakko, että meillä niin kuin ne, jotka on ollut johtavissa tahoissa, kuten minä itse, niin ollaan tehty myös sitä hoitotyötä ja mahdollisimman paljon sitä käytäntöä. Niin tämä on mahdollistanut sen, että ollaan pystytty nopeasti reagoimaan potilaiden muuttuviin tarpeisiin, että esimerkiksi mitä tulee tilojen suhteen, henkilöstöresurssoinnin, keittiötoiminnan, kaiken mahdollisen. Ja siitä potilaat on ollut tosi hyvillään, että kulloistakin potilasyhteisöä ollaan niin kuin kuunneltu ja pyritty järjestämään ne olosuhteet mahdollisimman toipumista tukevaksi. No, haastavinta on selkeästi ollut tämä taloustilanne ja se, että me ollaan jouduttu niin tiukille sen kanssa, että potilaita ei ole tarpeeksi. Mutta kaikkemme me ollaan tehty, että sekä sen säästämisen että niin kuin niiden potilaiden hankkimisen eteen, että ei ainakaan jää sellainen olo, että olisiko voinut vielä tehdä jotain, vaan ihan viimeiseen asti me ollaan tehty ja viimeiseen asti
pidetty klinikkaa auki sen, mitä taloustilanne suinkin antaa myöten, että niin kuin käsiä ei nostettu pystyyn sekuntiakaan aikaisemmin kuin että oli ihan pakko. Potilaathan se on, mikä on tehnyt näistä vuosista niin ikimuistoisia, että kyllä me ollaan niin monista menty läpi ja oltu antamatta periksi sille sairaudelle ja ihan huikeita persoonia, ihan huikeita toipumistarinoita ollaan saatu olla todistamassa ja siitä minä ja tiedän, että muukin työyhteisö on tosi kiitollinen niille potilaille, jotka on uskaltanut meihin luottaa ja lähteä sitä toipumista rakentaa yhdessä meidän kanssa. Samalla kiitokset potilaiden perheille ja muille läheisille, jotka on mahdollistaneet sen toipumisen jatkumisen siellä kotona. Suuri kiitos tietenkin meidän yhteistyökumppaneille, niille tahoille, jotka on ostaneet hoitoa meiltä potilaille, luottaneet siihen, että me osataan ja että me tehdään kaikkemme ja niin me tosissaan ollaan tehtykin. Tehän olette ne, jotka on mahdollistaneet tämän toiminnan pyörittämisen. Ilman niitä maksusitoumuksia me ei oltaisi alun perin aloitettukaan, ei oltaisi pystytty jatkamaan näinkin pitkään. Kiitos kaikille potilaille, läheisille, perheille, yhteistyökumppaneille.